Kärpissä Nino Siisarelli Minnesota North Starsista pääsi yllättämään Hannu Lassilan. Ja näin Kanada johtaa 1-0. Kanada pääsee tässä ylivoimahyökkäykseen. Siisarellillä kiekko hän ei syötä, vaan laukoo. Ja Lassila tulee yllätetyksi. Näin kylmä suihku heti meikäläisille. Kanada johtaa 1-0. Pääsee hyvään hyökkäykseen tällä kertaa. Lassila kuitenkin torjuu ensimmäisen, mutta ei torju enää sitten Dale Havertzakin laukausta. Ja näin Kanada johtaa jo 2-0. Siinä pääsee ensimmäiseksi laukaisemaan Ryan Walter. Sen Lassila torjuu, mutta sitten Dale Havertzak laukoo. Ja näin Kanada johtaa 2-0, kun ensimmäistä erää on 16.40 jäljellä. Ja sinne menee jälleen. Bill Barberin laukaus yllättää Hannu Lassilan, joka on aloittanut tämän ottelun alavireisesti. Kanada johtaa 3-0. Ensimmäistä erää pelattu, 5-18 on pois kanadalaispelaaja ja pääsee tyhjään maaliin laukaisemaan Dale Havertzak Kanadan 4-0 johdon ja tässä on edessä nyt ryöpytys. Havertzak tekee toisen maalinsa tässä ottelussa. Kuusi, 19. Ja sieltä Nummeliin. Vastaan Bobby Clark. Repo. Leppäseltä hyvä jättö. Ja sieltä Tammisen laukaisu. Tamminen ja Leppänen siinä. Kanadalaiset pääsevät kuitenkin vastaiskuun. Siisarelli, Tamminen, Repo ja Paitsiotö. Ja sinne menee Kanadan 5. maali nautittavan yhteistyön tuloksena. Daryl Sittler, joka 76 teki ensimmäisessä Kanada Cupissa Tšekkoslovakiaa vastaan loppuottelussa Kanadan voittomaalin, oli Kanadan 5. maalin viimeistelijänä. Hän edustaa Philadelphia Flyers seuraa eli samaa seuraa kuin Ilkka Sinisalo. Kiekon itselleen Helander saa sen sitten kuitenkin. Gretzky, jota pidetään juuri maalin takana. Vaarallisimmillaan hän jakaa sieltä älykkäitä syöttöjä tai sitten tulee itse tuohon maalin edustalle. Ja siinä sattuu nyt Hassi sitten valkea päälle. Hänen kädestään kiekko ohi Hannu Kampurin. Ja näin Kanada johtaa jo 6-0. Viimeiseksi kiekko on koskenut kanadalainen puolustaja John Van Boxmeer. Merkitään tuohon maaliin maalin tekijäksi. Ja suomalaisyleisö näyttää tällä hetkellä hiukan huonoimmat puolensa. Nyt juuri kun Suomi on tappiolla 6-0, se tarvitsisi kannan tuollaisen matalan, hiljettävän laukauksen. Levo. Levo, ja siellä on Suomen ensimmäinen maali. Levo, kova veto tuonne maaliaukolle, siellä on Makkonen. Ja
taisipa kiekko osua Makkosen mailaa, vielä kimmahti siitä aivan maalin kattoon. Näin Suomi on kaventanut 6-1. Tässä näette, kun tuota paikkaa pelataan, siellä lähtee Levon laukaus. Ja aivan maalin kattoon. Se saattaa olla, että se osuu myöskin kanadalaispuolustajan mailaan. Näin tapahtuu. Levo on maalin tekijänä. Syötön tuohon maaliin antaa Fors. Näin kolmas erä alkoi jälleen terävällä kanadalaismaalilla. Siinä puolustuksemme ottaa Rick Vaivin tuonne päätyyn. Hän pystyy siitä kuitenkin syöttämään. Kärppänä paikalla Brian Propp. Ja Kanada johtaa 7-1. Maalin edusta peli oli liian löysää. Brad Maxwell. Suomalaiset pystyivät pitämään kiekon nyt hyvin omalla hyökkäysalueellaan. Sitten Makkonen tuuppaa Lehtoselle. Tämä jatkaa Levolle. Fors. Liian paljon joudutaan nyt pelaamaan poikittain. Näin hyökkäyksemme ei edisty. Fors. Maxwell. Clark. Nopeasti. Ylös. Barber. Kampuri. Javanainen. Lehtonen vastaan Clark. Levo. Makkonen. Pitkä vaihto tulee nyt tästä suomalaispelureille. Javanainen. Ja sinne menee! Yllättää keskialueen laukauksella. Jack Villanen 7-2. Viiden maalin ero jälleen Kanadan hyväksi. Javanainen, joka oli tuossa jo lähes minuutin verran ollut jäällä. Näppärällä rannevedollaan yllättää Greg Millenin. Ja katsokaa, tuo laukaisu lähtee tuolta keskialueelta. Ilman tolpan vierestä Suomen puolustus pelaa kuitenkin uhrautuvasti. Lehtosen syötön saa siinä kanadalaispelaaja. Ja siinä todella upea maali. Kertakaikkisen hieno. Paul Reinhardt antoi Dari Sittlerille. Ja Sittler sai tuikata kiekon tyhjään verkkoon. Kanada johtaa jälleen 8-2. Kaksinkamppailujen ansiosta kaksi kertaa kanadalaiset voittivat ne ja tekivät tilaa erittäin hyville syötöille. Maltillisesti se pelattiin vielä maalin kulmalle, jossa ei ollut epäonnistumisen mahdollisuutta. Jälleen mylläkkä siellä ja tällä kertaa maalin viimeistelijänä Bobby Smith. Näin tuo hetki sitten uumoilemamme. Eron kutistaminen onkin kääntynyt päinvastaiseksi. Aikamoisen mylläkän kehittivät kanadalaiset tuonne Suomen maalille ja rystypuolelta Bobby Smith nostaa 9-2. Tilanne oli maalin edessä kyllä tasakentälliset 3-3, mutta Kanada oli vahvempi.